Morjes, on Helsingin Piraattien puheenjohtaja Ahto Opojalahti ja olen myöskin sosiaali- ja terveyslautakunnassa Helsingissä Piraattien edustajana varajäsenenä. Ja mä olen nyt Jyväskylän kesässä täällä. Meillä on tuolla takana menossa Piraattipuolueen tämmöinen strategiatapaaminen, jossa vähän jutellaan, että miten saadaan vaalivoitto vuoden 2019 eduskuntavaaleissa, miten viedään Piraatit eduskuntaan. Nythän meillä on Helsingissä ja Jyväskylässä kaupunginvaltuutettuja ja näitä lautakuntia ja muuta paikkoja. Ja sitten kansainvälisesti Piraateilla on europarlamentissa yksi tyyppi Saksasta ja sitten meillä on Tsekissä, Piraatit on yksi suurimmista oppositiopuolueista ja sitten Islannissa myöskin on parlamentissa edustettuna ja näin. Mutta että nyt sitten Suomessa haetaan seuraavissa eduskuntavaaleissa läpimurtoa ja yritetään Helsingissä erityisesti saada tuo meidän kaupunginvaltuutettu Petrus Pennanen tuonne eduskuntaan. Ja me ollaan nyt tosiaan täällä tämä lauantai-päivä täällä Jyväskylän hienossa kesäsäässä suunniteltu, että miten tämä tavoite toteutetaan, miten siihen päästään. Ja mä nyt vähän tuolta sniikkasin ulos tänne, muut siellä vielä suunnittelee käy läpi meidän ryhmätyöskentelyjuttuja tältä päivältä, mutta mä tulin tähän kuvaan tän pienen videon. Tämmöistä meininkiä muun muassa meillä on nyt täällä paikalla eri pienestä porukkaa. Meillä on Helsingistä, Uudeltamaalta, Kaakosta, Oulusta, Lapista, Itä-Suomesta, vaikka mistä porukkaa täällä. Et me ollaan ihan silleen valtakunnallisesti edustettuna laajasti täällä ja tosiaan suunniteltu vähän strategioita. Ja näitä nyt lähdetään sitten toteuttamaan, että minkälainen, mikä on meidän pääviesti vaaleissa ja niin poispäin. Niitä lähdetään miettimään. Täällä on ollut ihan mukavat hyvät fiilikset. Meillä oli viikko sitten myöskin puolueen 10-vuotisjuhla ja sen jälkeen tätä vielä kaikilla hyvät fiilikset päällä ja näin poispäin. Ja terveisiä Jyväskylästä!